Hei, minun nimi on Olli. Minä opiskelen täällä Lappiassa Meripuistokadulla koulutetuksi hierojaksi. Tässä on meidän hierontapysäkki, mihin me tänään tutustumaan tarkemmin. Hierontapysäkki on siis ennen kaikkea työssäoppimispaikka meille opiskelijoille. Me ollaan täällä töissä päivisin. Mutta täällä saa myös erilaisia rentoutushoitoja sekä erinäköisiä hierontapalveluja, joita me seuraavaksi esitellään teille. Palveluimme kuuluu myös kuumakivihieronta. Kuumakivihieronta on yleensä rentoutushoito, mutta meillä Lappialla kuumakivihieronnassa hierotaan kuumilla kivillä. Meillä täällä hierontapysäkillä tehdään hierontahoitoja myös pampukepeillä, joka on aina koko kehon hierontahoito. Me hierontapysäkillä tehdään myös parafiinihoitoja jalkoihin ja käsiin. Ja parafiinihoitoa voihan suositella esimerkiksi nivelrikosta kärsiville. Ja hierontahoitojen yhteydessä tehdään nykyään myös kinesioteippausta. Tässä tehdään olkanivelen asennon korjausteippausta. Hierontahoitoihin voidaan sisällyttää myös fascia-käsittelyä. Fascia-käsittely voidaan tehdä imukupilla tai sitten fascia raudalla tai fascia kammalla. Ja imukuppi asetellaan ihoon. Näin. Intialainen päähieronta on rentoutushoito. Valikoimimme kuuluu myös lymfahieronta, jonka vaikutuksiin kuuluu kehon nestekierron vilkastuttaminen. Lymfahieronnan otteet ovat erittäin kevyitä, koska lymfatiehyet sijaitsevat lihaksen ja ihon välissä. Purentalihasten aiheuttavat ongelmat ovat olleet viime aikoina paljon esillä. Meiltä saat siihen apua purentalihasten hierontakäsittelyllä. Klassiset hierontahoitoaikamme ovat 30 minuuttia, 55 minuuttia ja 90 minuuttia. No niin, tässä paljon esittelykierros tältä meidän hierontapysäkiltä. Aivan kaikkia juttuja, mitä me täällä tehdään, ei ehditty laittaa tähän videolle, mutta siinä saat lisää tietoja Lappian nettisivulta, tai sitten voit soittaa tähän ruudussa näkyvään puhelinnumeroon. Kiitos ja hei hei!